Moikka! Mä oon Niko Premieriltä ja nyt me ollaan tullut tänne Helsinkiin Apollo Live-klubille seuraamaan Miss Helsinki 2015 kisoja. Tulkaa nyt sisälle seuraamaan, miten Miss Helsinki-kisoihin valmistaudutaan. Nyt pääsemme seuraamaan, miten Isabel Ljungdell valmistautuu illan finaaliin. Jatketaan sitten matkaa itse finaalisaliin. Täällä on kovat valmistelut menossa illan finaalia varten. Mennäänpäs katsomaan, mitä lavalla on tänään odottamassa.